Ihmisen kehitys on 1900-luvulla ollut jotain aivan valtavaa. Ei ole kauankaan siitä, kun lentämistä pidettiin ihmeenä. Eikä matkasta kuuhun uskallettu edes uneksiakaan. Kuitenkin nuo edellä mainitut asiat ovat tänä päivänä täyttä totta. Kuten monet teistä tietävät, minä Tintti olen ensimmäisenä kävellyt kuun pinnalla. Mutta ennen kuin se oli mahdollista, ehti tapahtua yhtä ja toista. Olen kuunnellut ääninauhoilta omaa selostustani tuolta matkalta, jonka aikana professori Tuhatkauno todisti olevansa yksi maailman johtavista avaruustiedemiehistä. Enkä vieläkään voi muuta kuin ihmetellä. Mutta otetaanpa kaikki ihan alusta. Kapteeni Haddock ja minä olimme juuri palanneet eräältä matkaltamme Mylän sarttiin. Heti kotiin tultuamme kertoi kapteenin palvelija Nestor professori Tuhatkaunon matkustaneen jonnekin, jonkun ulkomaalaisen seurassa. Huolestuimme kumpikin, sillä Tuhatkaunosta ei ollut kuulunut sen jälkeen yhtään mitään. Samana päivänä kapteeni Haddock sai sähkeen. Jaha, mikähän se nyt niin kiireellinen asia on, että ihan sähkellä pitää ilmoittaa. Katsotaanpas, tulkaa heti Syldavia, stop. Ottakaa Tintti mukana, stop. Osoitteeni on Klatstroje 87, Klov. Stop, ystävänne, Tuhatkauno. Syldavia, mitä ihmettä sinä Tuhatkaunolla on sellaisessa jumala hylkämässä paikassa tekemistä? Ei nyt se ukkorukaampi mahtanut lopullisesti. Entäpä jos ulkomaalainen on kidnappanut Tuhatkaunon? Professori tietää paljon sellaisia asioita, jotka kiinnostavat kaikkia hallituksia. Mutta entä sähkö? No sähkö voi kuka tahansa lähettää. Entäpä jos kyseessä on Hans? Tarkoitatko, että tässä yritetään saada sinua ja minua sinne? En tiedä, mutta jotain hyvin hämärää tässä on. Lienee parasta lähteä sinne ottamaan asioista selvää. Nestor, laukut saavat jäädä purkamatta, tilaappa sen sijaan meille lentoliput Syldaaviaan. Sanottu, mikä tehty. Professori Tuhatkauno ei luonnollisestikaan ollut meitä vastassa lentokentällä, mutta huomasin kaksi epämääräistä miestä, jotka katselivat meitä hyvin kiinnostuneena. Alku näytti lupaavalta. Pian kuitenkin kentälle saapui auto meitä hakemaan. Palvelija ja kuljettaja. Tuhatkaunolla näyttää pyyhkivä hyvin täällä Syldaaviassa. Siitä meillä ei vielä ole mitään varmaa näyttöä. Mutta näetkö tuon auton? Se on roikkunut perässämme lentokentältä asti. Oho, se on samaan suuntaan menossa. Jaha, tuossa onkin jo Klovin tieviitta. Hei, mä ajattin ohi. Kuljettaja, kertokaapa mihin me todella olemme menossa. Sprodje. Sprodje itselle senkin, se kuli suhari. Sprodje. Tuhatkaunu siellä. Sprodjessa? Se auto seuraa meitä edelleen. Siitä autosta näyttää tulee sulle oikein pakkomielle. Kapteeni, katso. Tie sulku ja sotilaita. Ja luepas, mitä tuossa kyltissä sanotaan. Kielletty alue. Vartiolla on konepistoolit. Sen tiesulun jälkeen meidät tarkastettiin vielä 3 kertaa ennen kuin olimme perillä. Ja meille esittäytyy insinööri Wolf, joka oli tullut meitä vastaan. Tervetuloa, hyvät herrat. Ja matka kai meni mukavasti. Terve, terve. Joko viime ollaan perillä? Kyllä, nyt olette perillä. Lopultakin ei tämä ainakaan turha aikasi ollut. Te varmaankin olette Tintti. Minun nimeni on Frank Wolf, insinööri. Professori Tuhatkaan on lähin apulainen. Hyvää päivää. Hän on kapteeni Haddock. Joo, päivä. Mikä gangsteri remppa se oli, joka meitä varjosti koko tulomatkaan? Gangsteri remppa? Ahaa, kapteeni varmaan tarkoittaa turvallisuuspoliisin miehiä. Mitä turkasta niillä on meidän kanssa tekemistä? Sen saatte kohta tietää professori Tuhatkaunolta. Mehän voimmekin mennä hänen luokseen nyt heti. Mitäs tuolla tapahtuu? Joku mies uhkaa Tuhatkaunoa isolla vasaralla. Aivan tukkukauppia. Nyt se mies lyö professoria. Ei, mutta sieltähän tulevat minun ystäväni. Tulkaa syliini, rakas kapteeni Haddock, että saan oikein kunnolla rutistaa vanhaa ystävääni. Anteeksi, minä ihan unohdin kypärän päähäni. Olemme nimittäin juuri kokeilemassa tätä pleksilasista valmistettua kypäräuutuutta. Lujaa tekoa kesti törmäyksen mun paksun kaloni kanssa. Mitä sitä tarvitsette? Anteeksi, ihan pieni hetki. Minä riisun vain tämän kypärän. Eikä sellainen pieni kuulolaite olisi paljon parempi kuin tuo vanhanaikainen kuulotorvi? Sellainen kuulolaite, kun on melkein näkymätönkin. Sellainen kuulolaitehan on kuuroja varten. Minähän en sellaista tarvitse. Toinen korva vain on vähän huono kuulo. Oi. Kertokaa nyt Tuhatkaunu, missä me oikein tällä hetkellä ollaan? Eikös Wolf ole teille kertonut? Tulkaapa katsomaan, niin selitän samalla. No,
Mitä sanotte näkymästä? Todella vaikuttavan näköistä. Tästä näkyy vain osa Sprorien atomitutkimuslaitosta. Asia on nimittäin niin, että noin 4 vuotta sitten täältä löytyi uraania, ja nyt eri puolilta maailmaa tulevat tiedemiehet työskentelevät täällä atomivoiman rauhanomaisen käytön edistämiseksi. Minua on pyydetty työskentelemään avaruustutkimusosastolla. Nyt viimeistelemme parhaillaan ydinkäyttöistä rakettimoottoria, jota aion käyttää matkustaessani kuuhun. Mitä? Tähän ikinä kuuluu noin älytönä kuuhun. Mutta professori näyttää olevan vakavissa. Jos te olette vakavissanne, professori, niin silloinhan te tarvitsette rakettille matkustajia, siis miehistä. Juuri siksi minä olenkin kutsunut teidät tänne. Mitä te oikein horisitte? Kuuhu? Minä? Ei ikinä. Minä en lähde mukaan moiseen hulmukkaan. Kopteeni, minä tiesin voivani luottaa teihin. Kiitos, rakas ystävä. Tässä, hyvät herrat, on laitoksemme johtaja. Hyvää päivää, hyvät herrat. Herra Baxter, kapteeni Haddock on omasta puolestaan ja nuoren ystävämme Tintin puolesta lupautunut vapaaehtoiseksi matkustajaksi kuulennolle. Saako onnitella, kapteeni? Kysymyksessä on todellinen kungiotehtävä. Mutta minähän vain... Ja te, herra Tintti, olette mitä sovelijan edustamaan tällä matkalla jaloa, puhdashenkistä ja kauas katseista nuorisoa. Mitähän minun piti äsken sanoa? Olette laitoksen historian ensimmäiset ulkopuoliset, jotka saavat tutustua työhön täällä. Näet on vakoilua, sabotaassia, tehän ymmärrätte. Mutta on jo myöhä. Hyvää yötä teille kaikille. Hyvää yötä. Mitä nyt tapahtuu? Jossakin palaa, teidän on heti poistuttava alueelta. Tuollahan on professori Tuhatkaulo. Mikä hirvittävä meteli ja hyörinä. Anteeksi, mitä sanoitte? Professori, tuo ei ole kuulotorvene, vaan kapteenin piippu. Anteeksi, mitä? Tuo on kapteenin piippu. Anteeksi, minä en kuullut vieläkään, mutta tämähän on piippu. Eihän se mikään ihme ollut, ettei sillä kuulu. Savu tulee tuolta! Pian sammutusvahtoja! Piskatin pavarit suhrakennu! Minähän jo sammuteen! Sammutitte minkä? Tämän tuhnusen kuulotorve luuli sitä piipuksi ja täytin sen tupakalla. Kun sytyttiin, se rupesi karvempaan kuin vietävä. Ei ihmekään, sehän on eboniittia. Kapteeni sai piippunsa takaisin ja menimme kaikki vielä nukkumaan. Seuraavana aamuna saimme nähdä, kuinka tarkasti vartioitu laitos oli. Joka puolella näimme turvallisuuspoliisin miehiä, jotka silmät tarkkana seurasivat kaikkea, mitä laitoksessa tapahtui. Mutta sitä emme vielä tienneet, että vakoilutoiminta oli täydessä käynnissä. Vakouluun sekaantuneiden laitoksen työntekijöiden vuoksi. Päästäksemme liikkumaan alueella, jouduimme pukeutumaan erikoissuojapukuun. Olemme nyt keskuslaboratoriossa. Täällä uraani jalostetaan plutoniumiksi, jota tulemme käyttämään professori Tuhatkaanon kuuraketin polttoaineena. Ja tästä pääsemmekin reaktorihalliin. Meidän on pukeuduttava näihin erikoissuojapukuihin, jotka suojelevat radioaktiiviselta säteilyltä. Oho! Plutoniumin valmistuksessa on 2 vaihetta. Ensin uraanipuikot poltetaan ydinreaktorissa, jonka näette aivan kohta. Sitten uraanista erotetaan kemiallisella menetelmällä plutoniumi. Pysyttekö kärryillä? En minä muuta ymmärrä, kun kävelehän tässä liikkeellä ollaan. Eiköhän jatketa matkoa. Jaha, suojapuvut ovat päällä. Sitten ei muuta kuin kypärä päähän ja sisälle. Ydinreaktori koostuu suurista grafiittikappaleista, joiden läpi kulkee alumiiniputkia. Kadmium puikot, jotka näette tuolla ylhäällä, kulkevat koko massan läpi. Insinööri Wolfia, pyydetään heti ottamaan yhteyttä Baxterin huoneeseen. Toistaan. Insinööri Wolfia, pyydetään heti ottamaan yhteyttä Baxterin huoneeseen. Olen kutsunut teidät tänne ilmoittaakseni viera lentokoneen tunkeutuneen viimeinen alueellemme. 2 laskuvarjohyppääjä on jossakin laitoksen alueella. Ja kehoitankin teitä kaikkia mitä suurimpaan varovaisuuteen ja tarkkaavaisuuteen. Halo? Molemmat laskuvarjohyppääjät. Kreikkalaisia. Tuka heidät heti tänne. Tässä nämä kummajaiset olisivat, herra johtaja. Esitän vatsahauteeni. Siis esitän vastalauseeni. Mutta nehän ovat DuPont ja DuPont. Mitäs teatteripelleilyä tämä on olevinaan? Teatteripelleilyä? Jos herra ei saanut tietämään, niin voin kertoa tämän olevan Sildavian kansallispuvun, eikä mitään teatteripelleilyä. Tarkoitatte varmaankin Kreikan kansallispukua. Me ainakin pyysimme Sildavian kansallispukua. Niin, kyllä minäkin niin olin kuulevinani. Siis... Lähinnä minua kiinnostaa nyt se, miksi hyppäsitte alueelle? Hyppäsitte? Kuinka niin hyppäsitte? Anteeksi, herra Baxter, mutta nämä miehet eivät varmasti ole vakoja. He ovat poliisietsiviä meidän kotipuolesta. Poliisietsiviä? Aivan niin. Hallituksemme on lähettänyt meidät pitämään huolta maanmiehistämme. Halo? Pidättämänne miehet eivät olleetkaan ne laskuvarilla hypänneet alueelle tunkeutujat.
Aivan niin. Jatkakaa etsintöjä. Herra Baxter, olisikohan mahdollista tehdä pieni retki tässä lähistöllä? Tuntuu siltä, että Milu ja minä tarvitsemme vähän liikuntaa. Se sopii erinomaisesti. Ilmanvaihtoaukon luona minä keksin, kuinka ulkopuolella olevat vakoilijat pitivät yhteyttä sisäpuolella olevien apureiden kanssa. Yöllä näin, kuinka joku mies hiipi ilmanvaihtoaukolle ja sai aukon läpi paperikäärön. Uhkasin miestä pistoolillani, mutta samassa kajahti jostain takaani laukaus ja kaikki pimeni. Kun heräsin, makasin sairasosastolla vuoteessa. Kuulin, kuinka lääkäri sanoi kapteeni Haddockille. Se ei ole onneksi sen vakavampaa. Luoti on vain hipaissut pääkalloa, mutta shokki on ollut niin voimakas, että hän on menettänyt tajuntansa. Hän näyttääkin heräävän. Kapteeni Haddock? Herra Baxter, kuinka löysitte minut? Se oli Milu, se ulvo ja uikut ilmavaihtoaukon luona ja siellähän sinä vakasit. Näin, kuinka joku ulkopuolinen sai joitakin papereita ilmanvaihtoaukosta. Oho. Sitten joku ampui minua ja menitin tajuntani. Nyt on saatava selville, kuka tuo paperit antanut henkilö on. Se voi olla hyvin hankalaa, sillä hän on varmaan pelästynyt ja paperit olivat varmaankin vain kopioita. Täytyy kehottaa professori Tuhatkaunoa kiirehtimään, että saamme raketin valmiiksi niin pian kuin suikin. Joo, niin on niin. Toivon teille pikaista paranemista. Kiitos. Pääni oli edelleenkin paketoituna, kun koeraketti oli määrä ampua avaruuteen. Lähtölaskenta on alkanut. Pian XFLR-6 lähtee radalle. Ehdotan, että Tintti saa kunniaa painaa laukaisin. 1 minuutti. Vasemmanpuolinen vipu säätelee lähdössä tarvittavaa rakettimoottoria. Oikeanpuolinen vipu säätelee ydinkäyttöistä moottoria. 30 sekuntia. Ovatko kaikki valmiita? Jännittävää. 20 sekuntia. Vain vasemmanpuolinen vipu, herra Tintti. Pidän kättäni sille. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Se lähti! Se nousi alustalta! Ensimmäinen kerta ihmiskunnan historiassa, kun avaruusalus ammutaan kohti kuuta! Kohti kuuta! Tajuatteko, mitä merkitsee kaksi pientä sanaa? Kohti kuuta! Ei niin riehakkaita liikkeitä. No, varokaa vähän etenkin tämän Tuhatkaunoa. Katsakaa, nyt oli nielaista piippuni. Anteeksi, kapteeni. Olipa onni, ettei teillä ollut piippua hampaissanne. Observatorio valvonta-asemalle. Ydinmoottori käynnistätte suunnitelmien mukaisesti. Sammuttakaa apumoottori. Kaikki sujui ennakkolaskelmien mukaisesti. Kun raketti oli vapautunut maan vetovoimasta, myös ydinkäyttöinen moottori pysäytettiin ja raketti jatkoi matkansa kohti kuuta. Sijoittui radalleen ja valokuvasi kuun pimeän puolen. Sitten ei ollutkaan muuta kuin raketin palauttaminen takaisin maahan. Observatoriovalvonta-asemalle. Käynnistäkää ydinmoottori 30 sekunnin kuluttua. Tällä kertaa minä haluaisin kääntää sitä hanikkaa. Miten oli suosuksa Tintti? Kaikki mokomi. Laskenta käynnissä. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sillä lailla. Ei niin kovakouraisesti, kapteeni. Ihmeellistä. Minä käydän tästä pikkuvempaimesta niin tuhansia kilometrin päässä pamahtaa. Atomimoottori käyntiin. Korjatkaa. 3, 2, 7, 6. Paistakaa. 3, 2, 7, 6. Korjaus suoritettu. Mitä te oikein punaroitte siellä? Paistakaa. 3, 2, 7, 6. 3, 2, 7, 6. Minähän olen tehnyt niin kuin te sanoitte. Enkä minä mikään kuuro ole. Jotain vialla. Raketti poikkeaa radaltaan. En ymmärrä. Korjatkaa. 7, 8, 5, 2. Paistakaa. Korjatkaa. No, minähän korjaan koko ajan. Voihan vietävä vempain. Menetkö takaisin radallesi vai näytänkö mitä sinulle? Täysin käsittämätöntä. Se ei tottele. Nyt minä ymmärrän. Tintti epäilikin vakoilua.
Mitä aiotte tehdä, professori? En minä sitäkään halua, että raketti kaikina salaisuuksina joutuu vieraisiin käsiin, jotka käyttävät meidän radioaaltojamme ja yrittävät voimakkaammalla lähettimellä kaapata meidän rakettimme. Minä aion räjäyttää sen. Ette voi olla tosissanne. Raketti on nyt kokonaan poistunut ohjauksestamme. Se ei kattele enää. Olette oikeassa, professori. Tehkää se. Nyt tarvitaan kaikki rohkeus. Täytyy räjäyttää koko elämäntyönsä. Taivaan tuuliin. Räjähtikö se? Ei, se jatkaa edelleen matkaansa väärään suuntaan. No nyt me olemme menettäneet kaiken. Keksintömme, kaikki salaisuutemme joutuvat nyt vieraisiin käsiin. Rakas ystävä, rauhoittukaa nyt. Kaikki on hukassa. Valokuvat kuun pimeältä puolelta. Kaikki hukassa. Hei, hei, vika taisi löytyä. Joku on repäissyt johdot irti täältä takaa. Tämä on helposti korjattu. Nyt se pitäisi onnistua. XFLR-6 räjähti juuri. Siitä saivat pakoilijat pitkän nenän. Ja professorikin voi olla täysin tyytyväinen. Kaikkihan toimi täysin moitteettomasti. Raketti kiersi kuun, otti valokuvat ja lähti paluumatkalle. Aivan oikein. Nyt voimme aloittaa teidän rakettinne valmistamisen. Meidän rakettimme valmistaminen kesti monta kuukautta. Olimme juuri keskustelemassa viimeisistä yksityiskohdista, kun puhelin soi. Halo? Mitä? Kielletyllä alueella. Kuulustelkaa heitä. Turvallisuuspoliisi on juuri pidättänyt 3 hämäräperäistä miestä, jotka väittivät olevansa vuoristokiipeilijöitä. Jaha. Nyt on vain odotettava viimeisiä laitteita. Muuten onkin valmista. Tintti, oletko pannut merkille, ettei Tuhatkaunu ole entisensä? En minä ole huomannut mitään. Juhu, olen ihan varma, että Tuhatkaunossa on jotain outoa. Ja mitä se voisi olla, parahin kapteeni? Huomaatko nyt, Tintti? Hän kuulee aivan oikein kaiken, mitä hänelle sanoo. Aivan oikein. Minähän olen aina kuullut kaiken, mitä minulle on sanottu. Toinen korva vain on vähän huonokuuloinen joskus. Mutta kuumatkalla minä haluan kuulla kaiken ehdottoman tarkasti, ja siksi minä olen hankkinutkin tämän pienen kuulolaitteen. Herra Baxter, hyviä uutisia. Tässä on juuri äsken tullut sähkö. Mitä sinä lukee? Laitteisto on lähetetty Jenasta tänne. Loistava! Kuulkaa, tehän olette menossa takaisin rakettiin vai kuinka? Aivan oikein. Menen valvomaan lastausta. Kuinka niin? Minä vain sitä, että minulla olisi pari pientä laatikkoa, jotka pitäisi johonkin kaappiin. Sopii oikein hyvin. Mitä niissä laatikoissa on? Mitä? Vähän viskiä lääkkeeksi. Kun avaruudessa on niin kylmäkin, niin minä siellä... Voi olla, mutta alkoholin vieminen rakettiin on ehdottomasti kiellettyä. Meillä on hätätapauksien varalle pari annosta rommia. Entäpä tuo suuri paketti, mitä se sisältää? No, vähän piipputupakkaa. Olen todella pahoillani, kapteeni, mutta tupakointi raketissa on sekin kiellettyä. Häh? Happivarastomme on laskettu riittävän vain matkaan kuuhun ja kuusta takaisin. Emme voi tuhlata happea tupakoimalla. Jaha. Te kuvittelet, että minä lähtisin mokomalle terveysmatkalle tuolla lentävällä sikarilla. Ei ikinä, kuulitteko? Ei ikinä. Minä pysyn maassa pakettieni luona. Onko kapteeni hyvinkin vihainen? Jos minä en saa ottaa mukaan vähän viskiä ja tupakkaa, niin antaa olla. Minä en lähde. Siinä teitte järkevän päätöksen, kapteeni. Niin tein. Mitä? Mitä te tarkoitatte? Tuollaiseen seikkailuun suinpäin heittäytyminen olisi hyvin tyhmää. Teidän iässänne. Minun iässäni? Mitä vikaa mun iässäni on? Voihan kauhistuksella ajankin. Luuletteko, että täällä minä olen joku loppuun palannut kukkopoika vai? Valmiina pataan vai? Ohi! Vain pieni oikosulku ja te suistutte radaltanne jonnekin avaruuden äärettömyyteen. Myös vihollisemme voivat yrittää kaapata raketin. Joo, no siitähän tulee ihan pikkusievä keikka tästä meidän kuumatkasta. Olkaa huoleti, herra Baxter. Mieluummin räjäytämme raketin kuin antaisimme sen vieraisiin käsiin. Nyt, hyvät herrat, autot ovat valmiina viemään meidät lähtöpaikalle. Mikä mahtava näky! Lähtötelineet valaistuna avaruusalus odottaa meitä. Joo. Kyllä se voi olla katselijasta komeaa, mutta kun ajattelee, että tuon Vempeleen hoteisiin meidän on uskottava henkemme, niin... No niin, nyt tiemme eroa. Joo. Näkemiin, hyvät herrat. Sääli, etten voi tulla mukaan. Jos te niin välttämättä haluatte, niin voitte kyllä saada mun paikkani. Kiitoksia paljon, kapteeni, mutta niin suurta uhrausta puoleltamme en voi ottaa vastaan. Joo. Ja te, Wolf, tiedätte kuinka paljon arvostan teitä ja työtänne.
Odotan teidän auttavan professoria kaikin mahdollisin tavoin. Voitte luottaa minuun. Ja te, herra professori, teidän nerokkuutenne on varvin tai kuumathan onnistumiselle. Kiitos, kiitos. Voin taata, että me joko onnistumme tai tuhoudumme. Kapteeni, autanko minä sinua kantamaan tuota kirjalaatikkoa? Ei, missään tapauksessa minä kyllä selviän tästä kirjalaatikosta itse oikein loistavasti. Milu, tämä tuntuu vähän kammottavalta. Ja nyt me menemme pitkäksemme noille patjoille. Voi nimittäin olla niin, että menetämme tajuntamme hetkeksi. Mutta ei huolta, sen ajan rakettia ohjataan maasta. Kun taas olemme tulleet tajuihimme, niin otamme aluksen valvontaamme. Olemme valmiit, professori. Oi taivas, jos olen laskenut jotain väärin. Valmiina lähtölaskentaan. 30 sekuntia lähdön. Miksi annoinkaan houkutella itseni tähän älyttömyyteen? 20 sekuntia. Entäpä jos tapahtuukin kauhein? Mutta eihän se voi olla mahdollista. Tai jos sittenkin... 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Herra tahto. Voima pusertaa minua. Aivan kuin norsu istuisi selän päällä. Ovat varmaan menettäneet tajuntansa lähdössä. Mutta ei hätää. Otamme yhteyttä vähän myöhemmin. Valvonta-asema kutsuu kuurakettia. Valvonta-asema kutsuu kuurakettia. Kuuntelen. Eivät vastaa, herra Baxter. Yrittäkää uudelleen. Maa kutsuu kuurakettia. Maa kutsuu kuurakettia. Kuuntelen. Kuuntelen. Ei. Vieläkään ei mitään vastausta. En uskalla ajatellakaan, mitä on voinut sattua. Maa kutsuu kuurakettia. Kuuntelen. En tiennytkään, että Tintillä on Milu mukana. Milu, lopeta. Sinähän kastelet kielelläsi minut ihan kuin... No, lopeta nyt, Milu. Mistä on kysymys? Ei, nyt muistakin. Lähtö, hirvittävä paine. Minä varmaankin menetin tajuntani. Kuuraketti, kuuntelen. Maa kutsuu, minun täytyy vastata. Haloo, maa! Täällä Tintti, kuuraketissa. Olen palannut tajuihini. Katso, kuinka toiset voi... Minä ainakin omalta osaltani voi hyvin. Me olemme kuuhun matkalla, ei se voi olla totta. Toisetkin näyttävät heräävän. Kuuraketti, täällä maa. Olette nyt 4000 kilometrin päässä maasta. Kauhistuksen kalahäkki! Tulkaapa vilkaisemaan ulos, niin näette. Mutta DuPontit! Täällähän te kaikki olette! Kertokaa, mitä tapahtui! Oliko se maanjäristys vai mikä se oli? Mistä ihmeestä te siihen tupsahditte? Tuolta alhaalta. Ajattelimme tarkastaa raketin ennen sen lähtöä. Mitä kello on? Se on 2 aamulla. Hienoa. Meillä on vielä aikaa. Lähtöhän on vasta 1:30 iltapäivällä. Kuulkaapas nyt, me lähdimme maasta noin 1.5 tuntia sitten. Me olemme matkalla kuuhun. Professori suvaitsee laskea leikkiä. Se on aika metkapila. Kuuleeko kuuraketti? Täällä maa. Olette nyt 8000 kilometrin päässä maasta. Mitä? Tehän laskette leikkiä vai kuinka? Yritätte pelotella meitä, eikö niin? Mitä? Oliko se 1:30? Aivan oikein. 1:30, ei 13:30. Nyt meille tulee ongelmia hapenkin kanssa. Happi on laskettu 4 ihmistä silmällä pitäen, mutta nyt meitä on 6 ihmistä ja Milu. Nyt on aika ottaa valvontaamme raketin ohjaus. Ja kun minä en saanut ottaa hyppusellistäkään tupakkaa mukaani. Lopettakaa tuo uikutus. 2 aikuista miestä niiskuntaa itseensä valtavat määrät happea tyrskiäkseen sen ulos täysin tarpeettomana hiilidioksidia. Oikeastaan pitäisi potkata teidät avaruuteen. Älkää tehkö sitä, kilttikapteeni. Minähän käskin teitä lopettamaan tuon niiskutuksen. Tulkaa katsomaan jotain sellaista, mitä ihminen ei koskaan aikaisemmin ole nähnyt. Teillä on mahdollisuus nähdä maa yli 10 000 kilometrin etäisyydeltä. Halo? Maa? Ota nyt valvontaani kuuraketin. Kaikki hyvin. Turvattu kosekin! Piiskupunatulkut! Minun on ruvettava töihin. Ruvettava opiskelemaan vähän niitä kirjoja, jotka minä toin mukanani. Mutta vähän tuota... Kaikkea tähtitiedettä. Jaha, siinä meni ensimmäinen luku. Aika hyvää.
No otetaanpas toinen luku heti perään. Tulkaapa katsomaan kuuteni, Bond! Hei, keppinne tarttui siihen kahvaan. Älkää liikuttako sitä! Hirmityksen hyppykeppi! Viski karkaa lasista! Hei, ei mitään kummallisuuksia! Kiilti viski tulee takaisin! Mitä tapahtuu? Viski kelluu ilmassa! Ja Milou, milloin sinä olet ruvennut katossa kävelemään? DuPont, te ja teidän keppinne! Nyt te kytkitte meille tasaisen kiihtyvyyden antavan atomimoottorin pois päältä! Samalla katosi myös keinotekoinen painovoima! Yritä päästä kahvan luo. Siellä leijuu minun pieni viskipulloni. Kuulohoppoisena ja kauniina. Ja minähän lentelen kuin lintu. Raps, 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 raps. Sanovat lintuhän pikkuiset siilet. Varokaa, kytke painovoima taas päälle. Kallista. Piskiä lasillinen suoraan naapalle. Parasta, että kaikki käyttävät vastaisuudessa magneettikenkiä, yeah. Jos jotakin vastaavanlaista pääsisi tapahtumaan. Ovatko kaikki saaneet magneettikengät? Ei, kapteeni Haddock ei vielä ole saanut omia kenkiään. Mene viemään nämä hänelle. Mitä? Hän ei ole täällä. Pöydällä on kirje. Olen kurkkoani myöten kyllästynyt teidän typerään rakettiin. Lähden muleen sarttiin. Haddock. Kapteeni on tullut hulluksi. Ota, siinähän on tyhjä viskipullo. Ahaa, vai sillä tavalla asiat ovatkin. Kuu-raketti kutsuu maata. Kapteeni Haddock on poistunut raketista ja atomimoottori on automaattisesti pysähtynyt. Tintti pukee parasta aikaa päälleen avaruuspukua ja yrittää pelastaa kapteenin avaruudesta. Nyt Tintti on päässyt ulos. Hän on sitonut itsensä kiinni raketin tikkaisiin. Yritän nyt saada yhteyden Tinttiin. Tintti, kuuletko minua? Kuuluu hyvin. Oletko saanut yhteyden kapteeniin? Näen hänet ja yritän saada yhteyden. Kapteeni, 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 kuuletteko minua? Tietenkin minä kuulen sinut. Raps, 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 sanon siivet. Volare, tietenkin, minä olen pieni lintunen. Minä lentelen takaisin maahan ja mua sarkki. Aloittamme raketin. Tuo lähellä oleva asteroidi, onko sillä vetovoimaa? Kuuletteko minua, professori? Aivan oikein. Kapteeni Haddockista tulee Adoniksen satelliitti. Mitkä hirveä kohtalo. Meidän on pelastettava hänet. Yrittäkää käynnistää moottori, mutta varovasti. Yrittäen lasso tästä köydestä ja yritän saada kapteenin lasotuksi. Minä en halua takaisin sen rakettisenkin. Tule palattua. Raps, raps, raps. Sain silmukan hänen jalkansa yli. Onneksi sidon itseni kiinni rakettiin. Seilaisin muuten avaruudessa kapteeni seurassa. Tintti, jos emme käynnistä moottoreita, joudumme Adoniksen vetovoimaan ja silloin tuhoutuu koko raketti. Minun on pakko käynnistää moottorit. Kestääkö hän köysi? Toivottavasti. Se kesti. Olemme nyt Adoniksen vetovoiman ulkopuolella. Pysäytän moottorit, että voitte tulla sisään. Olemme pelastettuja. Tuhoa kautta valhien tulimmaisia. Päästä irti, minä en tahdo kotiin. Minä en tahdo typeriin sikareihin. Minä... Ja minun naamalleni ei roiskita ilmassa kelluvaa viskiä. Minä en halua kolhia kyynärväiseni ja polvieni. Päästä irti, Tintti. Nyt saa pelleily loppua, kapteeni. Tuo äskeinen melkein maksoi henkemme. Nyt sisälle äkkiä. Ja tästä lähtien minä en halua kuulla puhuttavankaan juopottelusta avaruusmatkan aikana. Tintti, sinä taitat olla minulle vähän lihainen.
Kapteeni Haddock oli aivan murtunut mies kaiken aiheuttamansa tohinan vuoksi, mutta matka jatkui. Että me törmäisi kuuhun ja tuhoutuisi, oli raketti käännettävä, kun olimme tulleet kuun vetovoiman piiriin. Apumoottoreilla pystyisimme jarruttamaan vauhtiamme ja vastustamaan kuun vetovoimaa. Laskeutumisestamme kuun pinnalle tulisi pehmeä ja turvallinen. Jos minä nyt mitään ymmärrän, niin tämähän on samanlaista kuin lähtö. Mutta päinvastoin. Aivan oikein, kapteeni. Jos kaikki tapahtuu suunnitelmien mukaan, laskeudumme 156 kilometriä halkaisijaltaan olevaan Hipparkoksen kraateriin, joka sijaitsee Pilvien meren, Nektarin meren ja Sumujen meren välissä. Meidän onkin tähdettävä tarkkaan, ettei tarvitse kastella jalkojaan. Olkaa huoleti, kuussa ei ole tippaakaan vettä. Näitä vaan kutsutaan meriksi. Kun antiikin tiedemiehet havaitsivat tummia läiskiä kuun pinnalla, he pitivät niitä merinä ja antoivat niille sen mukaan nimet. Siksi puhutaan kuun meristä. Mutta nyt on jokaisen varminta mennä patjalleen pitkäkseen. Herroille etsiville meillä on mukanamme pari varapatjaa. Mutta kun nyt ei satu ollenkaan nukuttamaan. Nukutti tai ei, niin nyt te menette pitkäksenne patjoille. Tuliko selväksi? Tämä on käsky. Aivan kuin isä silloin, kun olimme pieniä, muistatko? Minä muistan isän oikein hyvin. Isällä oli vain röveämpi ääni. No sitten ei muuta kuin tottelette. Muuten jäätte huomenna ilman jälkiruokaa. Minä menen nyt valmistelemaan laskeutumista. Tintti, pidä sinä radioyhteyttä maahan niin kauan kuin mahdollista. Selvä on! Maa otsoo korakettia. Maa otsoo kuurakettia. Valmistaudutaan laskuun. Teillä on matkaa kuuhun enää 6000 kilometriä. Huomio täällä kuuraketti. Selvä on. Teemme juuri viimeisiä valmisteluja laskeutumista varten. Professori on parasta aikaa kytkemässä automaattiohjausta. Vielä 7 astetta itään. Ei, se on liikaa. 1 aste länteen, Wolf. Selvä. Raketin suunta on suoraan kohti Hipparkoksen kraaterin keskusta. Milu! Tänne! Mutta mitä te oikein touhuat? Käymme levolle niin kuin käskettiin, mutta ensin pukeudumme pyjamaan. Me emme nimittäin pidä vaatteet täällä nukkumisesta. Minähän tulee hulluksi noiden pässinpäiden kanssa. Ei teidän ole tarkoitus nukkua senkin turvosäkkeet. Pitäkää kiirettä ja katsokaa, kenttien professori hermostut teihin ja potkaisi teitä ulos, mokomat törttötärmäis. Ja kaikki ovat jo makuulla. Mainiota, mainiota. Tule sinäkin, Wolf, tänne pitkäksesi. Huomio vaan. Kaikki hyvin. Olemme valmiit. Automaattiohjaus huolehtii laskeutumisesta. Huomio vaan. Kuuraketti kutsuu. Atomimoottori pysähtynyt ja apumoottorilla tapahtuva jarrutus juuri alkanut. Jarrutus alkaa tuntua. Koko alus vapisee melkein mahdotonta liikuttaa itseään. Ohimoissa jyskyttää. Aluksen vapina voimistuu voimistumistaan. Tuntuu kuin litistyisi. Vaikea hengittää. Kun suunnaton voima painaisi meitä vatjoja vasten. Professori on menettänyt tajuntansa. Tuntuu kuin pää räjähtäisi. Silmät pullistuvat ulos kuopista syvälle. Ja kapteenikin menettänyt tajuntansa. Lähetti tärisee valtavasti, kun se vaan... Ei kuulu enää mitään. Tuo hiljaisuus on sietämätön. Huomio, huomio. Maa kutsuu kuurakettia. Ei minkäänlaista elonmerkkiä puoleen tuntiin. Jotain on tapahtunut. Yrittäkää uudelleen. Huomio, huomio. Maa kutsuu kuurakettia. Huomio, huomio. Kuuraketti kutsuu maata. Me kuulemme teidät, kuuntelen. He ovat elossa. Emme ole voineet ottaa yhteyttä aikaisemmin, sillä radiomme oli epäkunnossa. Varmaankin aluksen vapinasta aiheutunut vika. Kuuletteko minua? Erinomaisesti. Tintti on valmiina pukeutumaan avaruuspukuunsa ja menemään ulos. Hän saa itse kuvailla tuntemuksiaan. Luovutan yhteyden hänelle. Hetki on juhlallinen. Uloin ovi aukeaa. Mikä mielikuvituksellinen näkymä avautuukaan silmieni edessä. Maisema on kuin painajaisunesta, ei...
yhtään puuta, ei yhtään kukkaa, ei ruohoa. Ei yhtäkään lintua, ei tuulta, ei pilven pilveä. Tämä on paikoilleen jähmettyneen kuoleman maa, jonka sysimustalla taivaalla loistaa lukemattomia tähtiä. Tähtiä? Olen nyt ottanut muutaman askeleen kuun kamaralla. Ensimmäisen kerran ihmiskunnan historiassa kuun kamaralla on kävelty. Myös kapteeni Haddock laskeutuu tikkaita. Ja kuinka keveäksi täällä tunteekaan itsensä, vaikka avaruuspuku on hyvin painava. Tyttyy, katsos! Tässä sitä tepsutellaan kuun pinnalla. Juostaako? Ei, kun nyt hypätään. Näitkö, Turkki? Mikä harppaus? Varmaan koko universumin korkeusyppyennätys. Ettekö muista, kapteeni, että kuun vetovoima on vain kuudennes maan vetovoimasta? Kapteeni, katso! Mitä? Tuolla on maapallo. Vanhaa kunnon maa. Se näyttää 4 kertaa suuremmalta kuin kuu sieltä katsottuna. Ja kuinka mahtavalta se näyttääkään mustaa taivasta vasten. Mutta minä poikasta vaan lentelen. Mitäs nyt tapahtuu? Ihan kuin maa olisi järissyt. Taivaan vallat, katsos tuonne. Tuonne missä mä äsken seisoin, näetkö? Meteori iskeytyi täsmälleen samaan paikkaan, missä me seisoimme hetki sitten. Meteori? Minä en ainakaan kuullut yhtään mitään. Et tietenkään, sillä kuussa ei ole ilmaa, joka kuljettaisi ääriaaltoja. Kuten tiedät, meillä maassa ilman vastus olisi aiheuttanut kitkaa ja meteoriitti olisi tuhoutunut, siis palannut ennen alas tuohon. Joo. Olethan sinä nähnyt niin sanottuja tähdenlentoja? Olen minä nähnyt, kyllä. Vaikka minkälaisia lentoja. Sieltähän tulee professori Tuhatkaunokin. Ihmeellistä. Ajatelkaas, me olemme täällä. Mutta nyt on ruvettava purkamaan tarvikkeita raketista. Wolf on aloittanut jo järjestelyt. Haloo, Wolf! Mutta mitäs nyt tapahtuu? Luukkuhan on suljettu ja tikkaat on vedetty sisään. Wolf! Mitä turkista sinä senkin sählä Sebastian siellä ylhäällä oikein touhua? Ylhä tikkaat taas tulevat. Ja olikin aukeni. Mitäs pelottelua tuo oli olevina? Näytti jo siltä, kun olisitte lähteneet takaisin maahan ilman meitä. Suokaa anteeksi. Se oli puhdas erehdys. Olin hajamielinen. Antaa olla. Minä menen Wolfin avuksi tuonne ylös. Nyt rupeaa laatikoita tulemaan. Mutta pidetäänpä kiirettä. Meillä ei ole liiemmälti aikaa hukattavaksi. Varokaa! Hei! Miksi te tuolla tavalla tönitte? Ihan 1000 tolppa väliä. Saattekin tää tinttiä, professori, että hän tönäsi, muuta olisitte jäänyt tuon laatikon alla. Vaijerit pettivät. Varmaankin hankautuneet matkan aikana. Kapteeni! Niin? Tarkista jokaisen kollin vaijerit oikein tarkkaan ennen kuin rupeat laskemaan kollia alas. Varmasti! Tarkistan 2 kertaan! Sillä aikaa, kun me toiset lepäilimme raketissa, raportoi professori Tuhatkaunu havaintojaan valvonta-asemalle maahan. Aavistamatta lainkaan, että myös vakoilijat poimivat hänen lähettämänsä raportit. Saatuamme kuuvaunun kootuksi, me lähdimme kapteeni Haddock, Wolf ja minä tutkimaan ympäristöä. Löysimme luolan suuaukon. Voihan kanttarin keuhkat! Monen olen ehtinyt olemaan, mutta ensimmäistä kertaa kuun luolien tutkijana. Mihinkään tämä luola oikein johtaa? Parasta sytyttää valon heitin. Tämähän vaikuttaa katedraalilta. Lippukivi muodostelmia. Nehän todistavat olemassaolollaan, että kuussa on joskus ollut vettä. Milu! Älä mene minnekään! Milu! Missä sinä olet? Taivahan vallan. Kuilu! Milu on varmaan pudonnut tuonne alas. Kapteeni, pitää minusta kiinni. Yritä valaista rokkon pohjaa. Ei onnistu. Pohja ei näy. Milu! Milu! Kapteeni, ava nopeasti köytesi ja sido sen pää lujasti jonkin kallion ympärille. Et kai sinä vain aio? Minä en jätä Milun parkaa tuonne alas. Mutta sehän on sulla hullu. Hiljaa nyt, kapteeni. Tämähän menee hyvin. Tintti, ole nyt järkevä. Tule takaisin.
miten se olisi selvinnyt hengissä moisesta putouksesta? Ehkä Milu on vain loukkaantunut. Tässä on jonkinmoinen tasanne, josta saa tukea jaloille. Milu! Milu! Hei! Köysi on liian lyhyt. No se ei näissä näet, sekin itsepäinen aase! Hei, näin jotain liikettä tuolla alhaalla. Kapteeni, päästän irti köydestä. Pohja ei voi enää olla kaukana. Tee sitä, ihan 1000! Tämähän on jäätä! Leu on jäällä! No nyt tuli tasaista. Milu! Siinähän sinä olet. Onko sinun sattunut? Katsotaanpas. Ei. Mitään ei näytä olevan poikki. Tinti! Rauhallisesti vain siellä ylhäällä, kapteeni! No niin, Milu. Nyt meidän on hakattava jäähän askelmat, että pääsemme köyden luo. Tinti! Mitä sinä oikein kuppaat siellä alhaalla? Kapteeni! Päästä köysi irti siitä kallion kielekkeestä ja laske se niin alas kuin suinkin mahdollista. Sinä on Milun siihen ja saat vetää sen ylös. Okei. Mutta olen varovainen. Ja niin sekin seikkailu päättyi onnellisesti. Seuraavaksi professori, kapteeni ja DuPontit lähtivät kuuvaunulla maastoon etsiäkseen uraania ja radiumia. Itse jäin Wolfin kanssa rakettiin. Kurjesin avaruuspukuni radiolähetintä. Onkin jo ruoka-aika. Käyn hakemassa varastosta vähän muonaa. Minä voin mennä hakemaan. Ei, ei missään tapauksessa. Jatkakaa te vain työtänne. Kyllä minä menen. Kumma kuinka Wolf on muuttunut. Hänhän oli niin ystävällinen ja avois Brodvissa. Mikähän hänet on muuttanut? Tämä pitäisi riittää meille. Voihan nenä. Mitä nyt? Tietenkin minä unohdin säilykemaidon. Minäpä käväisen hakemassa, että päästään syömään. Ei tule kuuloonkaan. Tällä kertaa on minun vuoroni. Se on aivan liian kiltisti tehty, mutta kiitos. Laatikko on heti siinä edessä oikealla. Eiköhän se löydy. Ai! Se tärskäys tiesi paikkansa. Että ainut tinkki aavista, että edes Jorgen tulisi kuuhun asti hakemaan kostoa. Wolf, valmista tuli. Voit tulla alas. Hyvä on, minä tulen. Tein tintistä rauhallisen. Herra Jumala, ette kai te... Ole huoletta. Minä vain nukutin hänet. Ja nyt, Wolf, kurssi suoraan kohti maata. Mutta emmehän me voi lähteä, odottamatta niitä muita. Me lähdemme. Sanoppas, Wolf, kauanko kestää ennen kuin raketti on lähtökunnassa? Emmehän me voi mitenkään tehdä sellaista. Me jättäisimme heidät kuolemaan kauhealla tavalla. Höpö, höpö! Ei mitään turhaa pulinaa, Wolf. Me lähdemme, ja sillä hyvä. Minä kieltäydyn. En suostu kanssarikolliseksi niin kauheaan tekoon. Nyt kuuntele tarkkaan, Wolf. Oletetaan, että odottaisimme niitä. Niin entäs happi, Wolf? Varastot oli alun perin laskettu 4 varten, ja nyt meitä on 7. Ja nyt saat luvan valmistaa minulle lämmintä purtavaa. Sitten lähdemme. Tahtoisinpa nähdä niiden naamat, kun ne huomaavat raketin lähteneen. No, tuleeko sitä ruokaa? Heti paikalla. Huomio, huomio! Kuuvaunu kutsuu! Meillä on vastuksia. Moottorin paristot ovat tyhjentyneet ja meidän on palattava heti, sillä varaparistot riittävät vain paluumatkaan. Sitten meidän on lähettävä heti. Jätä ne kattilasi ja käytä rakettima heti. Heti? Ei se käy. Reaktoreiden täytyy lämmetä ensin ainakin 30 minuuttia. Ja sitä sinä et tietenkään tullut ajatelleeksi aikaisemmin, idiootti! No, mitä sinä siinä vielä odotat? Olen. Ai, päätäni. Mitä tapahtui? Hei, nyt on käytetty. Mitä on tekeillä? Enkä sitä yhtään mitään. Tästä on huinaa. Reaktorit on pantu lämpenemään. Sittenhän raketti on lähdössä. Apua! Wolf! Apua! No, joku valmista. Melkein. Pikku hetki vain. Huomio, huomio. Kuuvaunu kutsuu rakettia. Huomio, huomio. Vastatkaa. Kuuvaunu kutsuu rakettia. Huomio, huomio. Pitäkää varanne. Minä käynnistän nyt. Hirveää. Raketti lähti. Hei, se putoaa takaisin. Reaktorit ovat pysähtyneet. Taivaan vallassa. Raketti ei ole tukevasti. Se huojuu, se kaatuu. Ei sentään. Luojan kiitos, se jäi pystyyn. Me putosimme takaisin. Mistä on kysymys, Wolf? En ymmärrä. Käsittämätöntä. Mutta minä käsitän. Jos vika on sinun, niin vannon, että saat maksaa kierroilusi ja kalliisti. Minun vikani? Miten se minun vikani olisi? Ei, älkää.
pakaa pois se pistooli. Kuuntele tarkasti. Minä lasken 10. Jos emme ole liikkeellä, kun olen päässyt 10, niin minä ammun sinut. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tintti! Ylös sieltä kumpikin. Maailma on pieni vai kuinka, Eversti Boris? Te sitä vain näytätte säilyttävän tyylinne. Syytitte Wolfparkaa aivan suotta. Vika siihen, että raketti ei lähtenyt, on minun. Tintti! Tintti, missä sinä olet? Täällä, kapteeni, pidä kiirettä! Jaha! Vai tuota lyttyturpaa varten te happeja säästitte, Wolf? Kun et sallinut minun ottaa mukaan edes hyppysellistä piipputupakkoa. Kun kuulustelimme Wolfia Eversti Borista alias Jorgenia, tuli ilmi, että Wolf oli uhkapeluri. Hän oli velkaantunut ja sillä tavoin joutunut velkojiensa käsiin, jotka kiristivät häneltä tietoja ydinkokeista. Sitten hän sai käskyn salakuljettaa erääseen laatikkoon piiloutuneen lehtimiehen rakettiin. Kyseessä ei kuitenkaan ollut mikään lehtimies, vaan vehkelijä Jorgen alias Boris. Ja minä kun luotin teihin täydellisesti, Wolf. Onneksi nämä herrat eivät osaa tehdä kunnollisia solmuja. Ei nimittäin ollut lainkaan vaikea vapautua köysistä, joille he olivat minut sitoneet. Kun raketti oli alkanut jo kohota, minä katkaisin kaikki koneisiin vievät johdot, reaktorit pysähtyivät ja raketti putosi takaisin kuun pinnalle. Ja me olemme pelastuneet. Älkäämme iloitko liian aikaisin, ystävät. Raketti on takaisin pudotessaan voinut vaurioitua. Ja sitten meillä on vakavana ongelmana koko ajan se, miten saamme hapen riittämään. Eihän meidän tarvitse kuljettaa noita konnia yhtään mihinkään. Jätetään ne tänne. Me ei, kapteeni. Me olemme heitä inhimillisempiä. Lukitse heidät varastoon. No, se tulee olemaan minulle suuri kunnia ja mieluinen tehtävä. Raketin ohjausjärjestelmä oli niin pahoin vaurioitunut, että professori Tuhatkauno laski korjauksen kestävän 4 päivää. Ja meillä oli happia jäljellä tasan 4 päiväksi. Meidän oli saatava työ valmiiksi niin nopeasti, että happi riittäisi myös paluumatkaan. 3 päivän kuluttua olimme valmiit lähtemään paluumatkalle. Nyt meillä oli mielessä vain, riittäisikö happi. Baxter kutsuu laskeutumisaluetta. Jos kaikki sujuu hyvin, laskeutuu kuuraketti 4 tunnin kuluttua. Kaiken on oltava silloin valmiina, ambulanssien, palokunnan ja pelastusmiehistön. Varatkaa myös tarpeelliset työvälineet siltä varalta, etteivät he itse pysty avaamaan raketin ovea. Herra Baxter, jotain on vialla. Raketti poikkeaa lasketulta radalta. Mistä mahtaa olla kysymys? Olette oikeassa. Ehkä putous kuun pinnalle vahingoitti ohjauslaitteistoa. Heidän on heti paikalla korjattava suuntansa. Kutsukaa heitä. Hyvä. Huomio. Huomio. Valvonta-asema kutsuu kuurakettia. Kuuntelen. Ei vastausta. Ja alus loittonee koko ajan. Happea kuluu täysin turhaan. Heillä ei todellakaan ole sitä tuhlattavaksi. Huomio, nousu. Kuulin jotain. Täällä kuuraketti. Tämä on Tintti, joka puhuu. Olen juuri tullut tajuihini. Täällä maa, korjatkaa viipymättä kurssinne. Olette loittonemassa maasta. Olemme korjanneet ohjauslaitteissa ilmenneen vian ja olemme taas oikeassa kurssissa. Ja niin olemme taas matkalla maata kohti. Hei, missä dupontit on? Kädet ylös! Voin kertoa teille, miss. Olivat oikein yhteistyöhaluisia, kun kerron, että heidän käsirautansa olisivat parempi vaihtoehto kuin kapteenin tökerrystä tekevät solmat. Vetän täällä liian monta. Oli typerää jättää minut henkiin, sillä minä en aio jättää teitä henkiin. Mutta tehän lupasitte. Jos olette niin tyhmä, että luotatte minunlaiseni sanaan, niin syyttäkää itseänne. Nyt me litistämme nuo typerykset, Wolf. Älkää tehkö sitä! Päästä irti, Wolf! Sinä typerä elukka! Pitää lujasti, Wolf! Se ei käyttää, että saa! Maa kutsuu kuurakettia. Mitä siellä tapahtuu? Kuulin laukauksen. Kuuntelen. Tuhatkauno täällä. Se oli vahingonlaukaus. Insinööri Wolf puolusti meitä ja seuranneessa käsikähmässä kaappaaja Jorgenin ase laukesi. Jorgen sai luodin suoraan sydämeensä. Se ei ollut minun syyni. Hän itse. Me tiedämme, Wolf, ettei se ollut teidän syynne. En voi oikein hyvin. Happi rupeaa loppumaan. Olisi viisainta paneutua pitkäkseen ja hengittää niin rauhallisesti kuin mahdollista. Tintti kutsuu maata. Happi alkaa käydä vähin ja on yhä vaikeampi hengittää. Vaikea pysyä valveilla. Kaikki nukkuvat.
ei koskaan. Maa kutsuu kuurakettia. Valmistautukaa raketin kääntämiseen. Juu, selvä on. Herätään toiset. Hoi, ylös kaikki. Magnetikengät jalkaan. Alus on käännettävä. Missä Wolfa? Emme löytäneet Wolfia, mutta sen sijaan löysimme joitakin katkottuja sähköjohtoja ja kirjeen. Kirjeessä Wolf kertoi poistuneensa raketista, katkaisseensa johdot, etteivät moottorit pysähtyisi hänen avatessaan ovea. Viimeinen happisääli oli tyhjä. Yksi toisensa jälkeen menetimme tajuntamme, selviäisimmekö hengissä maahan asti. Teillä on enää 10 000 kilometriä jäljellä. Valmistautukaa kytkemään automaattiohjaus. Selvä on. Yritän herättää professorini. Professori, herätkää. Automaattiohjaus on kytkettävä. Herätkää. Ei onnistu herättämään. Minun yritettävä itse. Tuntuuko tukea toisin? Maatankoa päältä perille. Hän on pyörittynyt uudelleen. Lähettäkää hälytyssignaali raketin ohjaamaan. Minä kuulin. Pakko jaksa kääntää kaavarta. Nyt. Automaattiohjaus on kytketty. Viime hetkellä. Observatorio valvonta-asemalle. Raketti on enää 1200 kilometrin päässä maasta. Muutama minuutin kuluttua apumoottori korvaa ydinkäyttöisen moottorin. Apumoottori ei käynnistäkään. Raketti syöksyy maahan kuin kivi. Se murskautuu. Ei, apumoottori käynnistyi kuin käynnistyikin. Peläköön, he pelastuivat. Kumpa vain kestäisivät loppuun saakka. Huomio, kuuraketti. Te olette perillä. Avatkaa ovi. Huomio. Ei vastausta. Meidän on avattava se ulkoa päin. Miehet leikkaamaan ove auki. Ja äkkiä. Taivas, kuinka täällä on hiljaista. Melkein kuin olisi tullut hautakammioon. Professori! Tintti! Kapteeni! Herätkää! Kantakaa heidät raittiin sen ilmaan ja antakaa heti happea. Hän avaa silmänsä. Mitä? Missä minä olen? Rauhoittukaa! Olette turvassa maan pinnalla. Entä muut? Heilläkään ei ole mitään hätää. Kaikki ovat ehjätä. Luojan kiitos. Mutta... Mitä mutta? Olipahan sellainen paikka, että en ainakaan jokaista lomaani suostuisi siellä viettämään. Heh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